Good morning, mummat. Eli näin tunteisiin vetoavasti voitti Tractors-yhtyeen lähestyvästä joulusta tai siitä, että joulu on tulossa. Christmas is coming, vai mitä mieltä Arska on? Ei mistä. Joulusta vai sit bändistä. Eikö se ole alun perin puolalainen pilipalipoppo? No ei todella. Ei vai. Mut tästä joulusta kun puhuttiin, niin kyllä täällä pääkaupungin pimeillä kujilla ja jouluvalaistuilla kaduilla voi jo aistia jotain siitä niin sanotusta joulutunnelmasta. No nää on sunka niitä kulmia, että täällä on joulu joka päivä, niin kuin mummo painaa sanas, kun parikymppin pimpero pyörii ja hyörii hameet turvis kartsalla. Niin, tämänkertainen Radiomafian koeläinpuisto ohjelma lähetetään kokonaisuudessaan täältä Ilotyttökadulta, jossa tää meininki on kaikessa karmeudessaan kansainvälistä, vai miten se talkkarinunski tätä touhua nyt kuvaili? Niin, unski tai uke vai? Niin, unski. Älä usko sunka sanaakaan, mitä se sossihousu sulle koittaa selittää. Se heittää huikasta tai snadeist nyybeest, vaikka millas legenda. Joo, mutta se oli ihan selvinpäin. No, oli. Hyvin sivistyneeltä ihmiseltä ja tarjoutui mukaan kuule juontamaan tätä suoraa lähetystä. Eli kerrotaan nyt kaikille kolmelle kuuntelijalle, että minun nimeni on Jöstä Sundqvist. Ja mä oon Tenkanen. Arne Tenkanen. The one and only. Kyllä, nimenomaan. Ja tsennaat silari uke kuin omat fikkani, et perkele siihen perunaan ei ole luottanut. No mikä miehessä nyt on vikana? Vanha lapsuuden ystävä sinulle. Miten sä perkele suhtaudut sellaiseen väitteeseen, että uke tai unski joras kaikki diskokohtaukset Saturday Night Fever-leffassa? No kuka sellaisen väitteen olit esittänyt? No tää sun sydänystävästä tai meidän talo talkkari Unto Travolta. Helvetti. Joo, mut lupaus on lupaus, Arska. Jätkä sä mikään jänisousu ennenkään ollut. Joo, mut mietin nyt vähän ja herää pahvi. Mitä? Vai ajattelit sä Lardilla ja et mä hoidan itselleni jonkun hyppykupan ja adioksen ihan vaan kuuntelijoiden iloksen kaikkien runkkujen riemuksen? No keitä sä niillä runkuilla sit tarkoitat? Tää sovittiin kanava palaverissa, että kun sä oot valitettavasti ainakin toistaiseksi ainut poikamies. Niin. Ja Lietteetero laittoi hatun kiertämään, että 130 pitäis löytyä sulle piirakka tai niin sanottu maksullinen nainen. Niin, mut paljonks ne burgerit maksoi siellä snagarilla? No ne nyt ei maksanut paljon mitään. Pelkkä lihis kahdella siekuralla on jotain yli 30. No ne mä maksoin omistani. Maksoin. Meillä on tänä iltana oiva ja vallan mainio tilaisuus olla mukana, kun juontajakollegani niin sanotusti hoitaa homman tai veivaa varvit, eli vetelee värsyt ja naidan niksauttaa koko rahan edestä. Tässä on sulle tää kevyt kannettava kalusto. Pelkkä mikrofoni maksaa 40 000, että pidä varas ja katso tarkkaan, että kenen kyytiin lähdet. Tässä on nämä rahat. Ahoi! Mä olen Anna Räts, aga pis mulle Turre Tavernaker, kes tulee ja räägimas pimperpilu. Mut minä en olekaan sellainen tyttö. Eikö, sen näkee kyllä päältä. Mut mulle ei oo ku 130 ja setin kolikkoin. Tää sit tää sunka sunkista alias Lervi Lärvähuuli hoitaa meille kumit. Älä huuta näin. Seitsile kumber kondom. Väli ja vihast, välju hihast. Praegu tõesti ne rinkeli vinkel, aga Hillo Tonits. Jaa. Et või lainata see mun ystava, kun on teenimises Pärnju Peiksel pigand juomukondom kombinaat. Mä meenasin kyllä taksia. Umista puhuta. Kui sel oled kyllä sellainen mees, et raagis on raju, aga embare haju on maskudin. Kun olen ollut ja näkinyt toi, mikä se on tutkinut, et mikä ta tapahtuu. Eli jos mä nyt oikein ymmärsin, niin sinä Anne et olekaan sellainen tyttö, toisin kuin tämä Arska, joka on ehdottomasti ja nimenomaan sellainen mies. Älä nyt. Mitä se sitten taas tarkoittaa? Vai niin, haista sä sukka perse. No. Ja voi sulla myös, et on hetsi hämmene, aga kulbernus vega nymfomaani. Nymfomaani, siis tää Arska vai? Yleensähän puhutaan naispuolisista nymfomaaneista, mutta kyllä ne oireet, se taudin kuva kieltämättä istuu suhteellisen hyvin tämän mun juontajakollegan habitukseen. Mikä vitu habitukseen? Sinun habitukseen. Sä oot ite kuin joku Sir Willi tai Little Willi kauppaamassa kaveriin tai friendiin koekkaaneeneksi tai pupupojaksi johonkin pornobileissä. Sinä oot tarjoutunut tämmöseen. Ja mä en oo hei kauppatavara. Tai niinku joku näppynivunen kirjoitti jossain senssileheiset. Mulle ei kimulit antaisi isosta rahasta eikä edes säälistä.
Et lähde ite vittu valkkaa joka patjuskaa, kun värjättelee tuolla autojen välissä. Minä aina olen. Mun pitää olla se yllätys ollu ja kuikuileva kumipäät, muut sais nauraa. Joo, mut kun sä olet sellainen mies, niin kuin tää Annekin huomasi heti jo ihan päältä päin. Pidä sä pipetti pippeli pääkiin, no eri kundit kun tekee mitä tahtoo. Ja tarvittaessa vaikka toisilleen vai? Siis kerjäät sä kenkää vai mitä sä möhköfantti mulla mä koko ajan? Älä tönikkuule. Mulla on kova oikee kohta nahmas oikee, niinku mummo aina sanoo. Sinä mitään muuta, mutta mä kerkäsin kytätilaa ottaa paikalle, no, kun pessa ikkunasta näytti, että täällä on tekeillä miestappo. Ei, kun mä tälle sunkalle esittelin vaan parit itsepuolustuskäkit. Tai riepottelin kun räsyy. Ai sinä riepottelit, voi jumala. No ainaskin mä koin. Kyllä koin. Mut eihän tollanen norsunpainoinen panssari vaan oli liikaa kuin nosturi. Ei ainakaan noilla nostureilla. Sä oot taas lihonnut, vaikka joulu on vasta tulossa, niin kuin alussa todettiin. No mitä sen ja? Ootteks te taas joutunut muuttaa Maran duunin perässä vai? No ei se lätyskään ainakaan mulle mistään duunista puhunut. No, ei varma. Telakalla tokkurassa toikkaroinut ja käynyt kyselemässä jotain ritsaushommia. Mutta mä tulin tuuraamaan Allu ja Kukkista, kun ne on kesälomalla. Joo. Tai mä olen koiravahtina, kun nää rakit ei kahdestaan tuu toimia siellä parvekkeella. No, pienet rakit joo. Nyt taitaa olla surkit tulossa, vaan onks tuo katiska, kun päänty tuolta kulmasta? No niin, näyttää olevan. No ei ne nyt kiirettä pidä, vaikka pillejä pitää huudattaa katolla, kun hengen hädässä. Juu, mä teidän tilasemmat kerkesin koirien kanssa jo rauhoittaa tän tilanteen. Joo. Juu, annaks sä jokin taas sua tälle jeparisedälle, että muskaa on sä lurpaisolle niinku Mara sana. Joo. No kukas teistä on Mara? Se on mun mies, Korpelan Mara. Kela on Temminen, kun se Nieminen ja yks Ulmasen Kaisu sitä kutsuu. Joo. Juu, eikä se enää tähän aikaan ole hereillä tai kerkeä kuulusteltavaks, kun ne näkee aamulla aikaisin Hertsikasta hakemaan joulukuusia. Ja Herttoniemestä vai? Niin, mutta ne on pieniä tai tämän korkuisia pikkujoulukuusia, mitä ne Vakkosen Pauli tai Poken kanssa myyvät kaapelitettä pihalla. Mistäs ne on peräisin ne kuuset? No sitä sun pitää Paulilta kysyä. Joo. Se on joku valtiohallinnon virkamies ja Yleisradion nuorten ohjelmien pääjohtaja. Joo. Numero löytyy kyllä luettelosta. Onks teilläkin korras ja lauton peräkontissa? Vai joku ruumis, kun kiinnostaa näitä karvakuonoja niin pirusti? No äläs nyt. Älä siihen renkaalle ruike. Kuuliks sä Jokke? Ne on tuo Allu ja Kukkis koirille nimet Jouko ja Koski. Joo. Joo, ja mua kun nää jyrsii kintusta, niin mä olen sitten se mama Luu. Mitä sä sitä mulkkuus rupesit tuoleen ja lutkuttaa? Anteeks, kuinka? Kaveri katosi heti, kun kytät tuli. Joo, mut hei, tän tasoi esiintyvä taiteilija ja artisti julkiksen oltava varulla, ettei tuu nähdyks väärässä mestas väärää. Mistä lähtien sä oot siitä ollut huolestunut? Se mitä mä oon niiltä keikkarundeilta kuullut tai mitä pikkulinnut on laulunut sun sekoilusta vähän siellä sun täällä, niin kaikki tuntuu kaverille kelpaavan. No. Mut nyt sovitaan hei se tehtäväjako, eli niin. Sä blokkaat Pimun ja pidät mielessä, että koko ajan ootte suorassa lähetyksessä. Jos se menee liian levottomaksi se touhu, niin me annetaan armon käydä oikeudesta ja soitetaan väliin joku levy tai mä otan lähetysvastuun haltuun. Hyvä. Onko kysyttävää? Levo! Perkele, kaikkea sitä tulee kännipääs luvattu. Kyllä Orvon kohtalo on ankee, niin kuin mummo painaa sanoa, vaikka silläkin oli kuulemma useampi isä, mut yksikään ei tunnustanut sitä omaksi. Ne. Ja siihen aikaan skidit olisi halunnut skolea tai sit joutunut metsätöihin heti, kun oppi kävelee, jos kaikille riitti vaan skloppanoin. Orvon kohtalo on sellainen. Niin, mummokin käytti tuohivirsuin kesät talvet ennen kuin tulevaisuuden Orvot ry lahjoitti sille amerikkalaiset tennistossu. Mut nekin otettiin pois, kun oli pulaa kumista ja muista raaka-aineista. Joo, mut mä en ruottia puhu juuri ollenkaan. Jaha. Oliks se Tsundits, Götsä? Kuulostaa enemmän turkkilaiselta vai kumpi niistä on sukunimi? Se Sundqvist. Ja tää keskustelu tai lyhyt haastattelutuokio voidaan kyllä käydä myös suomeksi. Kattos, Viru! No niin, eli myös viranomaiset ovat puuttuneet tähän alunperin kai tuota maaseudulta pikkukaupungeista peräisin olevaan pilluralliin pääkaupunkiseudulla tai nykyisin jo joka toinen ajoneuvo. Tälläkin kadunpätkällä taitaa olla virka ajossa vai kuinka nuorempi konstaapeli Keijo Kajander? Joo, jotain tietä häikkää ollaan ehkä saatu aikaiseksi. Sekä asukkaille että tästä varsinaisesta kaupankäynnistä kiinnostuneille. Eli tämä työllistää teitä melko tavalla ja se puolestaan näkyy sitten tuolla muualla teidän varsilla ja ehkä vähän vakavampien rikosten ja järjestyshäiriöiden selvitystyötä tehtäessä vai kuinka? Laitaks sä likkakaverillekin nimmarit? Minä vaan. Silloin ne kaikki sun levyt.
Onks se ruottalainen tää sun etunimikin? Gyra? On joo. Vai mitä tässä sakkolapus lukee? Praegu kystymisen kuurelur kilkkes töitpä sitöö toikka tätä älä vetämättä jätä. No sitähän mä itekin oon sanonut. Sinä vedät aina. Kyllä. Aga tarvitsensi filtur Hot Nights klubit voi tulla ja tehdä se mun ystävän kanssa. Jaa. Kaija Märesako, Miss Moskau 93. Siis onko se ikä vai vuosloppu? Ei oli ikä 93 aastel, kun on töissä mun ystävä sama työpaikka. Jaa. Voit kysyä hänelle se kysymys, ole hyvä. Onko se toi, kenellä on leopardi, turkki ja lureksousut rullalla nilkois? Toiko kyykkii tuolla autojen välissä? Joo, kumper kamper, aga Kaija, Kaija Märes Ivanova. Onhan sillä tollanen tiukka ja takakirje venäläisen hiihtokuningattaren vartalo. Minä jo pelästyn, mitä sä puhut? Tai hyvä roppa niinku takapäin takala tai yks taksu sanos. Kaija! Ишню вичен команде Арне Тенканен. Арюши Марюши. Тай Анне kertoi, että sä puhut suomeen. Vai pitääks se paikkansa? Kyllä me puhun ja laula ja luiki ja rätsinest kuiki ja vaik siuki jut. Raspillu, raspillu, kuulemari appi persettä. No se onkin tuttu laulu. Eli oot sä laulaja vai? Sit oltais kato vähän niinku saman alan ihmisiä. Tuetaa. Voitko tulla esiintymään minun kanssa? Sii kuule, kaunis kuulija, kuitolija. Niin. Chajut vai keitän, sii chaikastas pien. Pien, pien. Ja kehtyy kun lykkäät, kun helmet ne hiet. Niin. Sees onkin päin maata, kun lahnat lavuksis. Siellä muuta haasta, kun mie tykkään piihuttaa, kun se on minun vutkujen veris. Asut sä jossain lähellä? Tai mä meinaan, et teille meille vai karhupuisto. Mut tämähän sattuu paremmin kuin hyvin. Älä nyt perkele revittää, sä rikot vielä itses. Se on aika syvä tuon lahkes. Anna se miun. Mie pienssit huolen. Mä haluan sinua kuule kaveri. Nee. Ja sä olet heillä jo miun mieluinen. Kato, mikä teme on? Mitä helvetti? Onks se oikee? On, ja sinua varten vala suikalla. Se kuule, Katjuska aina anna tulla. Ota se kättöön. Ota! No en varmaan ota ja tokka sen turpaa, jos se hinkkaaminen lopu välittömäs. Oot se sadisti, kun siihen sattukin sopivasti. Kun oot vielä tuommoinen semeikka. Jotakin laulusempaa musiikkia voisitte soitella, kun se on suipakin niin allapäin. No, kun Maraa sanoi, että tänä vuonna ei osteta lahjoja ollenkaan. Ja pellepanista tehdään joulukinkku tai joku paisti, niin ei tarvii prenkkurahoja tuhlata muuhun kuin malla Suomi. Eikä nyt semmoista, hei. No ei se iskä ihan tosissaan olla, kun niin nätin joulukortikin teitte pikkuveka kanssa. Ja iskälle melkein yhtä punaisen nenä kuin oikeesti. Koko naama. No niin, koko naama punaisen. Miten tuota talomiehenrouva Senia Korpela tämän tuttava pariskunnan tuuraamisen tai lomasijaisuuden ansiosta on tainnut tarjoutua todellinen aitiopaikka ja tilaisuus seurata tätä tyttökauppaa tässä kadulla? Minkä verran häiriötä tämä toiminta on aiheuttanut asukkaille? Ai tuuraaminen vaan. No, olen vähän jonkun kerran joutunut omilla avaimilla käymään tuo kämpissä. Sieltä ei pihapuolelta näe tänne kadulle, mutta mihinkään en ole koskenut, vaikka väittäisivät mitä. No, ei tää nyt mikään kuulustelu oo, ainakaan vielä, vai mitä mieltä konstaapeli Kajanen on? Oletteks te talonmies? En minä, mutta hän on sitä. Tai se talkkarin akka. Tai tää rouva, kun suoritti hälytyksen. Joo, kyllä mä olen Korpela, sen ja Korpela. Joo. Joo, mut Jänksalle meillä on suvipäivykin kanssa ollut sellainen pyyntö, että jos voitais joku poni ämmän kipalle vaan kuulla. Pitkään mennäkin Fimulle antaa nimeksi Jädi Kuu tai vaikka Raisa Rasputis, mikä ei tytölle ole sopinut kyllä ollenkaan. Näin se on. Eiköhän ne näpsät tonttutytöt ja pojat siellä pukin pääkonttorilla Pasilassa jotain öödä tähän hätään. Eli mikäli Pasila kuulee, niin olkaa hyvä. Ja pitiksen vielä olla mielellään jotain joulumusiikkia vai? Joo, mut ei mielellään mikään Petterin munakuono. Ne kun ne Janne Homo-lehdissä. Joo, kun piti seinälläkin laittaa se kaikista rivoin julkkarita juliste. Vai niin. Se meni tai meinas mennä ihan päin persettä sananmukaisesti. Kyllä. Se äiskä oli vaan pukeutunut naisiksi. Ja niin sanottu.
tuttu Hintelän olonen hiippa. Me Harska kuultiin kyllä, että vähän ehkä voisit miettiä ensin tai selvittää, mistä on kysymys ennen kuin suin pääsyäksyt seikkaan. Minä? Kyllä. Juu, mäkin kuuntelin, että onko siellä jumalisten meidän Janne nyt jörnimässä jonkun julkissa kanssa. Tämmöseen hymyilevän veitikan kanssa. Kun koulukin kiesivät tulevasta tytöistua Lenikin päällä. Niin, Jannea vai? Kun sunkka oli itekin samanlainen sekopoos. Mitä sinä niitä? Tai sitten kuulemma tiennyt, että onko se lintu vai kala vai kalkkuna hanhi. Ja oot tässä vielä vanhempanakin vetänyt ihan mielelläs mimmien kuteita niistä. Milloin tämmöstä on tapahtunut? No just kertoi rättikauppias Randy Clockfield. Tai yks raikku, et tulossa joku tosi rivo liimispaita vedäys. Niin se joo. No, missä säkin oot soiro suorena bändikundien kopeloita on. No tosi rivoista paidoista puheen ollen, niin eiks toi hardcore heppi heiki ikioma erikoispitkä IT-kanun ala olla jo jonkinlainen pohjanoteraus? Se voi kyllä olla he. Mut tätä värikästä versiota voi edelleen tilata Yle-shopista. Joo, ihan siisti tää paita. Osoitteesta Yle-shop, postilokero 86-00-003 Helsinki. Sanoppa uudestaan. Eli Yle Shop, postilokero 86-4KJ3 ja Helsinki. Eli 4-0, jos on ei tajunnut. Musamiesten juttuja. Ja hinta on jotain 6-70, mistä mä en saa penniäkään. Tai niin kuin ne sanoit, kiva kun oot henges mukana. Hengissä? Et mulla on koko elämä niin kuin kauppatavaraa nykyisin. Ja kohta heitä henkeni. Et give my life, you know. Oh yeah. Niin sit ne on kaikki systeemin sakaalit haaskalla. Mut sunkalla mä jätän nää liikennelaitoksen kamat. Mitä? Sarkas, prigi ja kunnon nahka, stiflat ja 6 numero lias nadikotsa. Älä nyt taas lupaa mitään sellaista, mitä et kuitenkaan voi pitää. Mitä? Siis sitä lupausta. Ne. Mä luulen, että jälkipolvet jättää sut ja sun ikiset kamppeet ihan mieluusti rauhaan. Joo, mut sä on sun kamoja, ole hyvä. En minä niitä halua. Rotsin kanssa voi tehdä tiukkaa, et kannata jättää napit auki. Mulla on muuten itelläkin napit auki. Huomasit sentään. Kiitos. Huomaa, miten aika kuluu nopeasti, kun suippokin on oppinut ihan itse käymään potalla ilman muiden apua. Mm. Et ei tarvitse äästä tulla enää pyyhkimään niin pyrstö suurkia. No niin, vai mitä? Ja kun saisit sanottua, mitä sun mielestä liikkuu, niin äiska olis kuule tosi ylpeä ja ymmärtäväinen. Minkä sikänen tää Friidu sit on? Enää yhtään kuule keikari kattele sillä silmällä tätä suvipäivikki. Tai se ripustaa meidän Martti sun sieraimista juokki narikan naulakka, kun satut ja samaa saluuna. No me käydään sen metsäsiakas vähän eri tasoisissa mestoissa nykyisin. Jaa. Ne on ne karvahattukioskit ja sylkylät nähty ja koettu, et välillä on ihan nasta nykiin niissäkin rafloissa, mihin ei pääse nimittäin ilman housuja edes sisään. No et se muistuttaa siinäkin mielen sisänsä tää tytön tyllärö, kun Peppu paljana pomppii tää kadulla. Mikä? Vaikkei se nälkulmi mitenkään harvinaista kyllä on. Panees jumalauta ne myymipyjaamaan pöksyt takas jalkaa tai äiskä jättää sut tänne nokkahuurussa paneele. Kato pihäras vielä. Pesatyttöjä taas oot kallannut kakkalaivat siihen kadulle. No ihan ehdottomasti kokeillaan uudestaan, että onnistuuko se edes rahan kanssa se rakasteleminen tällä mun juontajakollegalla. Älä nyt rupee kuule sysää. Tuolla on kuule ihan tyylikkään näköinen tytteli Tyrkylä, ei nyt mikään eilisen teidän poika, tai siitä sulla taisi olla jokin jo kokemusta. Jaa, niin vanhassa kyllä. Varaa parempi, niin kuin sanotaan. Niin se meinaat, että sinne vaan luo vanha veräjä. No, sitä meinaat. Jos mä koitan nyt tällaista tuijotustekniikkaa. Voiko olla hyvä? Tää teho on yleensä vähän vanhempiin rouviin. No. Et joko ne on ihan myytyjä ja valmiita mihin tahansa, tai sitten kutsuu vahtimestari tai poliisi paikalle. Epäilen tätä viimeistä vaihtoehtoa tolla ilmeellä. Tää Seppälän Masalta opittu silmäisku tai leikkisä vinkautus toimii tuo maakunnissa yllättävän hyvin. Eli se on sun bändistä jätkä? Joo. Vinksauttelee silmää? Joo, varsinkin lähietäisyyden. Se on niinku rakkautta kasvosta kasvoihin, niinku Matti sanoi. Tosi, voisi olla vaikka joku pakkoliike, kun se silmät rupee nykkiin. No hojo. Hojo. Mitäs se mun nuoruuden rakastettu me tuo repi tota naamassa tulee? Tiedä. Mä persereikä tänne, niin mä nykäsen sua nyrkellä. Älä nyt hyvä ihminen. Se koittaa kuule hurmata hymyllään sekä sinua että myös muita ohikulkevia naisia. Ja me voitais oikeastaan yllättää Arskaan, kun se huomaa, että täällä onkin merikapteeni Monika Aaltonen, jos vaan sopii tällainen pieni juonen tynkäsen pään menoksi. No yleensä en ees kusassa minkään tyngän suuntaan. Kun spädää ja skäfä vaan kuissa paistettais tai kierritettäis tervassa ja höyhenissä. No niin.
Mut tää on eri juttu, kun sä pyydät, kun sulla on skänäris kaku tai tuo parta karvotus. Kun mun Rutger sedällä, mikä silpoutui potkureihin Santa Domingo edustalla, kun sä koitti uida kilpaa paatin kanssa. Ai niin. Eikä sivumyötäisessä muistanut, että eihän se perkele osaa ees uida. Ha ha ha! Vieläkin naurattaa ja hylmistynyt ilme sen kasvolla, kun pelkkä pää pulpahti pintaan. Siin tulee pahaa jälkeen, liha mylly. Ja sit tuli vasta se muu torsa, toi mitä siitä tuli jäljellä. No niin. Onks toi Tolvana ihan tosissaan, kun se lipoo tolleen huulia, kun häntä Heikki huora korttelessa? Ai mikä sulla on hätänä? Kauheen näköinen. Jotain koittaa niinku viesti. No ehkä Monika sitä, että sinut on valittu tai et sä oot tän illan tyttö. You are the girl, you know. No paskaaks sä siellä pulivöövät kuin joku pukki? Tuuaska tänne. Käypä tänne, mä pelkään. Jokeri! Noniin. Mä helvettiin nyt sit käpiä. No en mä heti tuntanut, kun sulla perukki päässä ja huulet punaisena töröllä kuin tulppaani lehden. Satana, että oli taas ihanasti sanottu. Eikö? Tää on kaunu sielu tää mun kollega. Kyllä sä keppi, joka osaat sen lirputtelun ja lärputtelun. No. No mitä arska? Älä perkele lyö. Laeks sä mun kanssa merille vai viedäänkö väkisin? Tähän niinku se poikuuskin sellasia pelastusveden pressuna. Mitä? Muistan hyvin kyllä. Muistatko mitä sä huusit apua tai väkisit kuin joku hamsteri? No ei se eka kerta kyllä ollu. Eikä valitettavasti vielä viimeinenkään. Kun kyllä sä oot mua sen jälkeenkin käyttänyt hyväksesi, kun mä oon vähän puolustuskyvytön. Arvattavista syistä. Kyllä. Mitä Monika, mitä mahtaa tuollainen tyttö tehdä tällaisessa paikassa niin tähän aikaan illasta? Tämähän nyt on vähintäänkin arveluttavan seudun maineensa tätä nyt. Kerro. No mä koitas kodata juippeja messiin tai mulla on Proomu parkissa tuo kaivaren rantsissa. Eli nimenomaan just sinne messiin, eiks niin? Nyt on pulaa kunnon kelmeistä. Mitäs Kösti? Lähetkö? Tässä on koot kuudessa sen miehistön kanssa. Mä heitin vähän jotain rymyretokia tai rettiä niskaa ja puopurkillista panssarimaalia pläsiä ja ajattelin, että kyllä joku hullu hiivassa käy käsiksi ja lähtee loivalle. Joku hullu, ihan varma. Sit vaan kansiluukut kiinni ja kuulemies. Kyllä näykät tekee tehtävänsä siinä, missä ne messipojatkin, kun viikon pitää pimeissä pelkällä vesikuurilla kannen alla, joo. Joo, että ne suorastaan pyytää päästä hommiin, että ota nyt joku meistä tai jompi kumpi, kun sopivasti vielä keikuttaa laivaa kunnon myräkässä. Se on ihan saletti. Silleen mä sain sen mun viimeisimmän perämiehenkin pyydykseen. Se oli vielä näitä ihomiehiä tai banaanipoikia. Jonkun ruottalaisen rokkipäinen rumpali. Minkä niminen? Vaikkei me sen paremmin tunneta kuin mitä se Martti on mulle kertonut. Niin Maravissi on Monikan tavannut aikaisemmin. Siellä olis lauluyhtiön ammatinharjoittajat halunnut suorassa lähetyksessä esittää joku kipaaleen ja samalla lähettää kerkkuja radiomafia pikkujouluporukan passuille. Ei mitään nimiä niitä, älä hyvä. Että ne olis pytät valmiina esiintymään uudestaan. Se on kiva kuulla. No perkele, sehän olis unelmien täyttymys. Kun just sovittiin, että koordinaattorikilla illanistuja siis esiinnytään mun bändin kanssa. Ja nyt alkaa se showpuoli olla köndiksessä. Se mitä sä meinaat? Onks Paulakin mukana vai ja vielä alasti? Mitä? Tai Riitta ja Eiju ja Ellu ja Airi ja Hanne. Koko lauma. Mika voi mun puolesta jättää nyt välisen vempottelun, vaikka kyllä kai siitäkin joku tykkäs. Ei nää tytöt taida olla sieltä Yleisradiosta, kun ne on tätä paikallista porukkaa. Joo, ammattiharjoittaja. Joo. Tässä on nyt tää pönstö, että tää voi järkätä teille vaikka sen levytyssopimuksen. No ei nyt mennä asioiden edelle sentään. Ytle mun levelehtene, ytle mun lennoilehtene, muislina kylmelässe. Ytle mun levelehtene, ytle mun lennoilehtene, muislina kylmetässe. Kottak, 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 etta. Ridalina, liona, poserotki, pelo. Joo, mut en mä tän Mokan tai Monikan kanssa lähe kyllä mihinkään. Lähe nyt, kun sä veisut maailman merin. Perkele, mulla on kyljät vieläkin kipeänä sit viime kerrasta, kun ei keikuttelu loppunut seuraavana päivänä. Mua ei Mokaksa kutsunutkaan kuka pitkä aika. Moka? Monika oli Moka. Oisko sitä tetsä viimeks Virno ollut mulle ennen kuin mä fileros veitellä vedin vähän vekkiä vattanahkaa? Ai Turu se tetsä vai? Joo. Eikö se on naimisissa taas nykyisin? Joo, mut mä luulen, että se on se vaimokin tää jossain jytämässä. Varmaan. Viimeksi kun nähtiin joo, niin se oli valkassa tuka ja väitti, että se on nimeltään Lulu.
Mä tunsin sen Markun paremmin. Niin, tai Markuksen. Se asuu vielä kotona, vaikka jo aika mies. No oli se jo silloinkin. Jaa. Eikö se vanhempi veli soittanut oikein bändissä urkoharmoneen? Rumpuja mun käsittääkseni. Niin Matti. Matti. Siltä mä sen sun osoitteenkin sain. Tai mihinkin voi kirjoittaa, kun oot maailman ympäri purjehduksella. Eli te tunnette jo pitkän ajan takaa toista. Joo. Mä oon täs välillä kerennyt ruveta pollariks. Niinku huomaa tästä sun asusteesta. Niin. Ja mennään naimisiin, mut ei mulla mukuloita on, kun Tjärstin tykkää, et siin menee sit koko kroppa piloille. No helvetti, et on kiva tavata. Joo. Tai et sä tulit niinku lupasit. Niin. Tai jo came niinku silloin viimeks. Joo, ja vielä monta kertaa, vaikka mä olin jo täydessä unessa. Mitä no sen todistusaineisto voi käydä keräämässä niistä lakanoista. Vai oot sä pessynne? Ehkä vähän turhankin kovakourainen. Tai sulla on karheet kädet. Ne on karastunut tuolla maailman merillä niinku mun luontoke. Se pitää kyllä paikkansa. Se ei olekaan mitään mamsellia touhua tai mammanpoikia puuhastelua, kun kiulu kellahtaa ympäri ja pitää purjeet reivata veden alla ennen kuin käy hassusta. Joo. Suoritus. Ja vaatii jo vitunmoista sisua ja sinnekin. No, vähintään. Mitä mä muistan, niin sitä susta kyllä löytyy ihan kiitettävästi. Joo. Ehkä se etuveitikko ois voinu olla isompi, mut tärkeintä on, että osaat käyttää sitä kaukoputkea. No ihan varmasti. Mut oot sitten vähän varovaisempi. Tai niinku laulussa sanotaan, että helli mua hiljaa. Missä vitun laulussa mukama semmoista sanotaan? On semmonen laulu. Ei tää nyt ehkä ihan mennyt niin sanotusti putkeen, niin kuin oli tarkoitus. No onneksi ei. Tietysti jos sä haluut sen Tommo Finlandin kanssa köyriin, niin mä voin näyttää missä asuu. Antaa nyt olla vaan. Kyllä mä olen ajatellut, että voitaan kokonaan ottaa toinen ohjelma tai lähetys, että on vaan tytöt mukana ja tekevät mikä sä haluut. Siis mitä sä nyt tarkoitat? No mulle äänäskin sopii ihan milloin tahansa. Tai jos keikkakalenteri ei sovi, niin sit sovitetaan, niin kuin Arnio Pekka sanoi. Sä oot tehnyt niitä laulusovituksia vinon pino. No niin, ja nimenomaan vinon. Kyllä joo. No, tää nyt oli tällaista keikkamuusikkohuumoria, mistä Jössel ei oo haju. No ei onneksi. Hei, tää loppu mä haluaisin vielä lähettää parit rasvaset terveisit. Aha. Eli ekaks Mankolle synttärionnettelut sinne Haminaan, koska se lähetää kalaa. Sit seuraavaksi Elimäelle, Petelle ja Melkulle. Ja nimenomaan Melkulle Eellä. Sit tietysti Järvenpäähän Tiinalle ja Annelle, et sori vaan viimeisestä. Joo, ja sit lopuks vielä Arille ja Jyrkille. Mä en kyllä tiedä, mistä ne on kotoisin. Todennäköisesti ne on mistään kotoisin. No näin kai se on. Mutta kiitetään kaikkia kuuntelijoita seurasta ja toivotetaan oikein messevää musiikki-illan jatkoa. Ei muuta kuin hyvää yötä. Niin, good night, mummot.